Kivirakka. Katsotaan miten se 15.30 on kello. Kymmenen kilometriä plus sitten se. Mitä en laittanut sitä nollen? 11 suurin piirtein. Noin. Oliko tänne piti olla 3,5 päivää? En minä tiedä. Mä vaan arvioin. En mä ole sitä lasken. Minä olen laskenut. Tämä on paha tämä kivikko tässä. Siinä on jonkun nuotio. Oikein tässä saa paremmillaan. Joo, sitten pakko mennä. Joo, pakko mennä sitten. Mennään. Jalat liikettä. Mistä se mennään se palo? Ei tänne on oikein erota se. Sieltä vaan josta sitten. Meillä polku meni niinku hukkuu. Hukka teille polku meni meillä. Oli paha osuus. Välittömästi. Tämmöistä kivikkoa.
Karmea. Karmea hikikin. Onkohan tämä se oikea polku? Se kartas. Täytyyhän nyt päin mennä. Yritin ruveta kallaamaan mitään tuolta. Mennään oikeaan suuntaan. On tämä varmaan. Tai en tiedä, kun toinen. Onko se... Mitäs vilikastettu? Vilikastettu tuolta. Joo, näyttää. Karmiista vilikasta. Ei, mennään vaan. Tässä oli, pidin taukoa viimeksi. Heitin tietoja, sen kananmunan. Tässä oli hyvä. Joku pitää ne nuotia tekeksi. Mulla oli kaasukeitin mukana. Mm. Tässä olin pitkään, tunnin varmaan. Tunnin varmaan on tässä. Sain vähän omaa rauhaa. Tossakin oli porukkaa niin älyttömästi. Siinä on komeat kalliot. Nyt lähdetään takaisin päin. Joo, siinä. Tai siinä pääsee varmaan. Siinä jonkinmoinen oja tai pura tulee tuosta. Pääsee kanootilla tuosta, jotkut käynnäköön. Kanootilla käy. 5,5 kilometriä. Helvetin kolulta. Tämä leiripaikalle.
komea suo. Ei niin komea, mitä pyhällä. Ei ole kyllä. Kyllä pohjoisen suot on ihan eri. Tänäänkin on tyydyttävä, kun ei nyt olla Pyhätunturilla. Kyllä täälläkin on mukava näitä katsella ja kulkea. Alkaa syksy tulemaan. Katsotaanpas, mitä Karmini näyttää tässä kilometrin määrissä. Vaikka en muistanut nollata tietenkään, kun lähdettiin tuolta Haukkaan hienolta, niin joku 800 tai kilometriä käveltiin, niin silloin vasta muistin nollata tuon matkatietokoneen. Nyt näyttää 12,68. Tässä on kilometrin lisää, niin 13,5. Heikot vois levätä tuossa, mutta mä en tarvii semmoista. Tässä on vielä virtaa. Katsellaan, jos mentäis paistaa makkaraa tuonne seuraavalle nuotiopaikalle. Joo, tästä menee vasemmalle sinne. Hetkinen. Onko tää nyt sitten? Kestää nyt. Ruokkenari vai? Niin, jotain ruokkenari. Mennään tuonne suoraan. Tuolla piti käydä tämä, mutta nyt tänään ei jaksa. Joten menemme tuonne. 0,8 39 haukeja. Porrasari, joka 0,8. Keittimellä mennä vaikka tää. Niin, kivi vaan. Hetkinen. Tuolla parempi täällä ylhäällä. Katsotaan nyt, mitä se on. Äkkiä nuo hiiltä.